ottavat myöskin sen vastuun toisella tavalla kuin muut. Ihan on kyllä tähän nyt kerran tuli puheeksi, että tämä hallitusohjelma, mikä täällä on, ja mitä ideoita on tässä lehdessä, missä on ollut Uudessa Suomessa, Suomen Kuvalehdessä, niin mä oon jutellut näistä Mika Kaurismäen kanssa, ja ihme kyllähän on kaikista asioista täysin samaa mieltä kuin minäkin. Eikö se ole mukava? Hänet mukaan hallitukseen. Siinä. Ei, mutta siis periaatteessa vaan, että on jo kaksi periaatteessa vaan, että en mä tässä ihan yksin niin ole tämä hommaa vetämässä. Itsensä, mutta kyllä mä tämän lahjakkuusongelmaan palaisin siinä mielessä, että siinä tässä ohjelman, meidän ohjelman alussa puhuit tästä, että mitä aivoissa on ideoita. Niin. Ja mistä johtuuko se jostakin käsikirjoituspohjasta sitten, että nämä sinun sättimäsi 30 000 katsojan elokuvat eivät menesty. Mikä on se diagnoosi, jos sä nyt unohdat ne rahat, että ne on maksanut liian paljon, niin mikä se vika niissä on? Perusvika on se, että kun ihminen, kun hän valmistuu jostakin elokuvakoulusta. No joo, mutta ei ne kaikki ole semmoisia. Mutta joka tapauksessa pitää saada rahaa. Minä olen elokuvan tekijä, mun pitää tehdä elokuvaa kerran vuodessa. Minkä takia? Ja jos vaan tehdään vaan elokuva sen takia, että mä olen elokuva tekijä, mä teen elokuvan, niin pitää olla sitten alun perin niin mielenkiintoinen idea, että voi olettaa, että joku tulee sitä elokuvaa katsomaan. No. Niin siitä se vaan lähtee liikkeelle, eikä vaan tehdään elokuva, mistä ei sitä tehtäisi. Joo, mutta kyllä mä niinä vuosina, jolloin mä siellä olin, niin tuli hirveän iso liuta kaiken näköisiä käsikirjoituksia. Kyllä kirjoittajia on ja niin edespäin, mutta Lenni Harlinkin käynyt siellä ja heitettiin aina, kun tuli ovesta sisälle, niin pantiin takaovesta ulos. No ei se nyt näin oikein ole, koska ei hän kuitenkaan mitään sieltä saanut. No ei se nyt oikeastaan Hollywoodista ole saanut muuta kuin rahaa. Hänet mainittiin nyt, että hänen viimeinen elokuvansa sai Amerikan viime vuoden 3 palkintoa sen vuoden huonommasta elokuvasta, että mä en tiedä, onko se ehkä hän on rahaa saanut. Onhan ei pidä aliarvioida. Ei pidä. Kaveri ei on pidä, lähtenyt sinne, kulkenut siis kivisen tien, ei Amerikassa, ei kukaan pääse kuule siitä sinne leikkaamaan. Tämä on helkkarin huonoja elokuvia. Minä uskon, että eikö tämä Die Hard ollut kuitenkin, sai katselijoita ja niin edelleen. Minä en kyllä Renni Harlinia ollenkaan väheksyisi. Tähän kysymykseen, mitä sanoin, ei se voi antaa mitään vastausta. Idea on vaan se, että pitäisi vaan pyrkiä tekemään semmoinen elokuva, joka kiinnostaa ihmisiä. Olko se ihan mikä hyvänsä? Jos se ei kiinnosta, ei voi mitään. Jos kiinnostaa, hyvä on. Mutta tässä on toinenkin. Mutta sitä mieltä, että jos se mutta että sama elokuva, joka kiinnostaa meitä suomalaisia, ei voisi kiinnostaa esimerkiksi. Totta kai voisi. Niin. Totta kai voisi. Mutta tehtynä kyllä vähän suuremmalla rahalla. Toinen juttu on tietysti, täytyy muistaa sekin, jota ei tässä tullut mainittua, että jos puhutaan kirjoista ja kustantajasta, niin kirjakustantaja, joka on kokenut mies tai nainen, hän lukee tämän kirjan käsikirjoituksena. Ja sehän on valmis. Siis se on kirjoitettu, tuote. Se on kun elokuvasta ei tiedä etukäteen tavallaan, ehkä spede tietää, mutta ei useimmissa tiedä. Tapauksissa ei tiedetä varmuudella, että onko tämä tuote hyvä. Joo. Mutta kirjasta voidaan sanoa, että se on hyvä tuote. Niin. Laila Hietomies on kirjoittanut romaanin ja sitä myydään. Kustantaja tietää, että sitä myydään, koska kustantajalla on kokemusta. Ja elokuva on ainoa kallis taide, josta on pakko siis niinku arvata vaan niin on, jonkun verran. Siis mutta tiedetäänhän tästä ohjaajasta, että mikä on hänen tyylinsä, mikä hänen ammattitaitonsa. Ei se riitä. Päänäyttelijä nainen on idiootti. Niin. Ja päänäyttelijä mies on vielä suurempi idiootti. Niin, ja kuvaaja on idiootti. Useammin. Jos se. Ja siellä on se tämmöinen liuta idioottia tekemään. Kai meiltä nyt joku selväjärkinenkin näyttelijä löytyy. Ei, kun tarkoittaa sitä vaan, että siis elokuvan käsikirjoituksessa et voi tietää, minkä ne elokuvassa tulee. Mutta jos sulla on kirja, niin sä tiedät. Miten ne tietää tuolla Amerikassa? Ei mitenkään, kun siellä kato. Ei siellä olekaan tämmöinen systeemi. Siellähän ne on avoimen markkinatalouden ehdoilla toimia. Joskus ne häviää. Joo, mutta harvemmin. Kato, siellä on asiantuntemusta, suurta rahaa, taattuja näyttelijöitä ja kaikkea tätä. Eihän meillä ole muuta taattua kuin spedialoiri. Ja siellä on, kun on vain pelkkä oma riski. Siellä. Tai kun sillä tehdään, niin sitä pannaan miettien, kun sitä asioita pikkusen pitempään, kuin että tehdään vain elokuva valmista asia kunnossa. Ne pyrkii tekemään sen elokuvan semmoiseksi, että se varmasti menee. Kyllä tuo markkinointi myöskin on aina toista luokkaa. Ja ennen kaikkea se, että niistä kerrotaan. Niin kuin mä sanoin, että kyllä ihminen menee katsomaan jotain filmiä, jossa on Meryl Streep. Tai siinä on. Menee vai? Totta kai. Kuka hän on? Taikka joku muu tämmöinen mielenkiintoinen tyyppi, niin kyllä sitä mennään katsomaan. Mutta todella, että tehkää nyt hyvät miehet muutamia elokuvatähtiä tänne Suomeen.
Joo. En mä usko, että se on siitä kiinni. On se siitä kiinni. Ei se ole kiinni, se ole siitä kiinni. Kaikki kävi katsomassa Ansa Ikosta ja Tauno Palloa. No ei nyt kaikki sentään. Jos kaikki olisi käynyt, niin tuo tuottaja ei särki olisi vielä hengissä. Silloin ei ollut televisiota. Ei ollut televisiota. Niin kuin läpimurtaan tuli Edwin lopulta. Mutta Amerikassa on televisio. Joo, on. Mutta ne on tottunut siihen toisella tavalla kuin nämä suomalaiset. Minusta noi on selityksiä. Minusta mahdollisesti. Niin. Mutta siis ei Euroopan pienissä maissa. Ainakin täytyy markkinoida. Jokaista tuotetta pitää markkinoida. Jos sulla tulee joku... Se on selvä. Niin. Mutta markkinoidaan Suomessa. Kyllä mä olen samaa mieltä Spilen kanssa siitä, että kun puhutaan Suomen elokuvasäätiöstä, se ensisijaisesti pitäisi tukea kotimaista elokuvaa totta Suomeen. Totta kai, mutta markkinoida sitä, että me tiedetään ensinnäkin, että joku tuli markkinoille. Mut kun mä juuri sanon, monta filmiä mä edes tiedä, että on tehty, monelle, että on näytetty. Joo, mutta mä oon sanonut, että kun monelle tekijälle riittää se, että hän on tehnyt elokuvaa ja saanut palkansa 5 lopusta. Mitäs enää, kun kiva fyrkka tuli tuosta... Tästä teidän elokuvaa tehkää jotakin, mä rupean tekemään tällä seuraavaa, jos antaa suosittua. Siinä sä olet kyllä oikeassa, niin. Että markkinointiin ei panna myöskään rahaa, koska sitten kun tämä tuottaja, joka on saanut mahdollisesti liian vähän tai liian paljon rahaa, joskus liian vähänkin, niin hänellä ei enää ole varaa. Niin hänellä ei ole varaa, eikä hän uskalla tehdä mitään, koska hän on täys kustannut. Hänen tuotantokustannus... Kustannukset on maksettu etukäteen. Hänellä ei ole mitään riskiä enää olemassa. Ja näin ole mitään. Joo. Täälläpä se on ohjelma, joka poistaa sen. Meillä onkin tämä perustava kokous. No ei perustava. Meillä. Minä en tiedä vielä, onko meillä. Täytyy valita sinne ensin. Ja yksin vielä. Joo. Kun ei muita oikeastaan saisi valita. Minä toisin vielä, että... Kun näitä spede-klooneja. Useita. Mutta niinhän tämä soppa päättyy. Se päättyy siinä, että ennen pitkää meillä on semmoinen elokuvasäätiö, jonka jokainen ymmärtää, missä on pienempikään väärinkäytöksiä eikä mitään. Ja sitten mikä olisi vielä parempi, että meillä olisi sellaisia elokuvia, joita ihmiset kävisi katsomassa. Tämä juuri pyrkii siihen. Niin. Juu. Ja että suomalainen siihen. Elokuva olisi kiinnostava ja siitä puhuttaisi ja se herättäisi keskusteluja muutenkin kuin siitä, että siellä on siis tämän toiminnan puitteissa tämmöisiä kähmiöitä. Saanko kuitenkin toivoa, että tehtäisiin jotain muita paitsi spede-elokuvia tässä maassa? Kyllä. Tulevaisuudessa. Siis minä voin vaikka lopettaa. Siinähän olikin, että ne on moniarvoisia. Eikö ollut tämä minä voin vaikka lopettaa elokuvan tekemisen ollenkaan kiinni siitä. Onko tämä uhkaus vai lupaus? Ei, kun tarvitaan vain se, että olenpa minä mukana tai ei, mutta kyllähän tämmöinen säätiön homma pitää olla täysin, jokaisen täysin ymmärrettävä ja rehellinen. Kyllä, siitä kyllä. On vain lähtökohta. No. Sitten no, varsinkin joko tällä hetkellä, kun raha on niin vähäisen ja kaikilla menee niin huonosti. Sydämelliset kiitokset. Ai mennä lopettaa. Joo, tämä on me ollaan. Voi, kun mulla olisi rupinut 4 periaatteet. Mä oon vasta yhden. Katso, mä vasta yhden. Ei, ohjelma päättyy jo. Mitä mä näille lopuille teen?